pieni episodi, siitä tuli iso juttu. Siis ministeri Heiri Hautala... Pieni episodi. No, se oli järkyttävän iso. Ministeri Heiri Hautala maksoi pimeästi oviremonttinsa ja remontista vastannut mies kertoi saaneensa ministeriltä 600 euron pimeän korvauksen työstä. Mitä tuntuu? Siinä, siis kaikissa sivistysmaissa on ministeri itse älyäisi erota. Niin kuin Ruotsissa. Niin kuin Ruotsissa. Ruotsissa ministerit eroavat paljon pienemmästä. Se oli Madame Mool. Toblerone. Toblerone pakkaus Mona Saliin. Osti valtion luottokortilla, käytti väärin verorahoja. Sitä edetkyy semmoisia niin kuin... No älä ruveta puolustelemaan. Oli vähän muuta. Siis Hautalan tapauksessa kysymys oli unohdus, koska se oli täysin tietoinen teko. Ja siis kaikissa sivistysmaissa ministeri itse älyäisi erota, paitsi Suomessa. Mutta Suomessa poliittinen järjestelmä on niin korruptoitunut, niin syvälle korruptoitunut. Että ei edes tässä tapauksessa älyä pyytää eroa. Mutta Hautala tuli heti julkisuuteen ja pyysi anteeksi. Ei pyytänyt oikein väärin. Hän ensimmäisessä haastattelussa hän kielsi tämän Iltalehdelle muistaakseni. Hän kielsi tämän. Siinä hän kiemurteli, mutta sitten jälkeen on tullut niin, mutta hän varasti virsitoimittajille. Kun hän jäi sitten lopullisesti kiinni, niin sitten rupasi tulemaan rehellisyyttä. Ja se rehellisyys... Niinhän se aina menee täällä. No, mutta se rehellisyys vielä oli sitten sillä niin, että se sisältyy myös ääritön rasismi. Eli hän sanoi, että hän auttoi tätä maahanmuuttajahenkilöä maksamalla pimeästi opettamalla hänelle verenperä Suomessa. Herra Jeesus. Jos et ole ääritön... euroa, eikä se ole pienen mittakaava. Ei kysymys, rahan summasta jo kysymys. Vaan me ei voida elää sellaisessa maassa, missä ministerit jättää verot maksamatta. Ei ole sitä tapahdu muulla. Ja siellä on ero. Ruotsissa erottiin. Englannissa erotaan. Kaikissa sivistysmaissa erotaan tuommoisen tapauksen. Miten kun jättää TV tai sen edellisen TV-maksun? No, siitä ruotsalainen ministeri erosi. Jätti TV-maksun maksamatta. Eros. Hän vastasi muistakseni, että hänen vastuullaan on ollut niin juuri tämä. Joo, ja tämän ministerin vastuullaan on harmaa talous. No hei, perussuomalaisten kansanedustaja Olli Immonen aloittaa Suomen Sisun johdossa.